haluaisin vähän tiedustella, että mitä täällä kannattaisi tehdä ja mitä tulevaisuuden opettajana, missä on parhaat mestat? No sanoisin, että parhaat mestat on vähän joka puolella. On vaikea sanoa. Täällähän on 200 esitystä, jotka suurin osa on opettajille ja kehittäjien tutkijoiden ehdottamia meille, ja me valitaan niistä sitten aina. Saadaan 250 ehdotusta, jotka minulla on 100 valitaan ja toiset saadaan pyydetään eri asioita. Tulevaisuutta, jos haluaa katsoa, niin kuin tuossa alussa kuultiin, oppimisanalytiikka on hirveän mielenkiintoista, robotiikka on mielenkiintoista. Yleensä se on välineet, joilla oppilaat voi oikeasti luoda sitä tulevaisuutta, ei vaan olla passiivisia käyttäjiä, aidosti tavallaan niin tehdään mielestäni. Iso asia, missä kannattaa täällä mennä katsomaan, on sellaisia, joissa kriittisesti arvioidaan ylipäänsä koko tämä teknologian merkitystä siihen kouluun ja opetukseen ja oppimiseen. Nythän me edetään sitä digimurrosta, jossa opettajat on hämmentyneitä, vanhemmat on hämmentyneitä, lapset on heavy usereita, mutta ne ei osaa periaatteessa käyttää, mutta ne ei osaa kriittisesti arvioida niitä asioita. Et esimerkiksi voisin suositella tämmöistä sessiota kuin informaatiolukutaitotutkimus, jossa on katsottu suomalaisten, koululaisten ja lukiolaisten informaatiolukutaitoja, ja tulokset on aika hälyttäviä. Otetaan ensimmäinen, saatu lähde sitten hakusana ja siitä ruvetaan sitten kertomaan tarinaa ilman, että katsotaan mukaan. Mä luulen, että täällä on aika paljon sellaista, mikä tulevaisuuden opettajan kannattaa ottaa plakkariin, koska nämä asiat on siellä arkipäivän ja koulussa monasti oppilaiden kanssa, mutta opettajat on vähän vielä miettivät, miten tämä kuuluu siihen mun opettajuuteen. Iso kysymys tässä on tietenkin teillä tulevilla opettajilla se, että mikä on sun opettajan identiteetti. Mä olen opiskellut 80-luvulla ja mun opettajan identiteetti on varmaan aika erilainen kuin sun opettajan identiteetti. Jolloin toivon mukaan sä olet paljon tavallaan niin kuin joustavampi ja niin kokeneempi myöskin digimaailmasta, koska suurin osa opettajista se on tullut niille vasta aikuisia. Ja silloin niillä on jo kehittynyt tietynlainen opettajan identiteetti. Ja kun tämä digimaailma vaatii myöskin sen opettajan identiteetin muuttumista erilaiseksi, niin se on aika iso prosessi. Teillä on mahdollisuus saada tavallaan jossa seuraavan sukupolven uudenlainen opettajan identiteetti, joka paremmin ehkä pystyy näkemään digimaailman toisaalta sudenkuopat ja toisaalta ne mahdollisuudet. Onko sulla jotain vikkiä vielä siihen, että miten sen pedagogiikan saisi tavallaan pidettyä siellä keskiössä, että se ei menisi liikaa siihen digi-ilman ajatusta? No, mä luulen, että siis suurella osalla opettajilla on edelleen se pedagogiikka siinä. Ja se varmaan just niille opettajille ja nuorille opettajille, jotka tavallaan niin on sinuja tämän maailman. Sinne ei tarvitse enää jännittää sitä tavallaan sitä teknologiaa. Niin silloin se teknologia ei saa susta yli. Mä oon puhunut tästä vähän semmoisena niin luottamus- ja pelko-akselilla. Meillä on täällä tämä pelko ja täällä on tämä luottamus. Ja jos sä pelkäät teknologiaa, niin silloin se saa susta yli, ettei sä kiellät sen tekemään, niin sen merkityksen ja sä käytä sitä ollenkaan. Tai jos sä otat sitä käyttöön, niin sä keskityt vaan siihen, että miten se teknologia nyt toimisi, että me munaa itsellesi ja luota se oppimisessa. Mutta jos sulla on luottamus siihen, sun itseesi, pedagoginen luottamus, sä tunnet, miten tämä oppimisprosessit menee, ja sä hallitset teknologiaa, niin silloin sä teet sen asiat, sen pedagogisen asiat lähtökohtaan ja etusijalle, ja sitten sen teknologian asian mukaan silloin, kun saat sen mielekkäästi aikaiseksi. Millä pääsee tänne luottamuksen tasolle, niin varmaan teillä nuorilla tulevilla opettajilla, niin teillä on se teknologia paremmin hallussa, ja sitten kun teillä kehittyy se tavallaan niin se pedagoginen kyky, joka tulee sitten siellä muutamia vuosia mittaan, kun on siellä koulussa, tulee se itsevarmuus. Sitten te olette siellä luottamuksen ääripäässä muodossa. Toivottavasti teette sitten tulevaisuuden koulua ja entistä paremmiksi, mitä se on. Onhan se nytkin jo hyvä ja paljon hyvää. Aina sitä hyvää. Okei, kiitos näistä viikosta. No niin, ilo puolella.